Ja matkat meillä jatkuu. Vai huomasitko muuten äsken, kun oltiin tuolla kylillä kulkemassa, että kaupoissa oli paljon, meillä oli paljon, arvaas mitä. Nimittäin siellä oli paljon värejä. Siispä, huomio seikkailijat, nyt nouskaapa ylös. On aika tarkastella omia ja toisten vaatteita, mitä kaikkia värejä sieltä löytyykään. Jaha, on nimittäin värilaulun vuoro. Mikä olisi ensimmäinen väri? No kenellä on päällä jotain punaista? Hei, kenellä on päällä jotain punaista? No sen on kuorat taputtaa, kello jotain punaista. Sen on kuorat taputtaa, kello jotain punaista. Jaha, seuraava väri. Aha. No kenellä on päällä jotain sinistä? Hei! Kenellä on päällä jotain sinistä? No sen on jotain sinistä. Sen on vuoro vilkuttaa, kello on jotain sinistä. Seuraava väri, mikä se voisi olla? No kenellä on päällä jotain keltaista? Hei! Kenellä on päällä jotain keltaista? No sen on vuoro keinua, kello on jotain keltaista. Sen on vuoro keinua, kello on jotain keltaista. Aha, vieläkö värejä? Katsotaas. Okei, mä tiedän. Kenellä on päällä jotain valkoista? Hei! Kenellä on päällä jotain valkoista? Sen on vuoro marssia, kello on jotain valkoista. Sen on vuoro marssia, kello on jotain valkoista. Jaha, vieläkö? Vielä yksi, joo. Okay. Kenellä on päällä mitä tahansa? Hei, mitä tahansa, joo. Kenellä on päällä mitä tahansa? Kaikkia värejä, mitä tahansa. No sen on vuoro hyppiä, kello on mitä tahansa. Mitä tahansa, hei! Sen on vuoro hyppiä, kello on mitä tahansa. Hyvä! Hei, nyt taputetaan ihan kaikille väreille. Kyllä. Ja ei se haittaa, vaikkei sun vaatteessa ollutkaan noita värejä äsken, niin saat kumminkin tehdä mukana. Huhhuh, nimittäin tekeminen ja laulaminen, leikkiminen on mukavaa. Olipas siellä muuten paljon erilaisia värejä. Ja varmasti oli sulla semmosia värejä, mistä mies laulettukaan vielä. Toisella kerralla sitten, hei.